No niin, oikein iltaa vielä. Mä laitan näkkiin tuosta ton tuosta äänettömälle. Mulla on yksi juttu vielä, mä näytän teille sen. Eli se oli, että kiitos siitä Jeesingistä tolle. Vaan kiitos Jeesingistä ja nyt tää on tällainen tää systeemi. Toi toimii, toi on nyt tuolla. Ottakaas nyt. Toi on nyt kiinni tuolla. Toi ei pääse tosta liikkuu mihinkään, se on nyt siinä. Toi toimii, ainakin tämä ovi nyt toimii. Tämä ikkunasysteemi toimii. Kiitos vinkistä tästä, että se toimii. Toi. Hienosti se toimii. Ja sitten mulla on yksi juttu tässä vielä kans. Mä en oo tässä grillaillut tänään mitään. Muutaman, tossa hommissa söin muutaman leipäpalan. Muutaman leivästä söin muutaman vaaleita leipää tossa söin ja tällaista. Ja sitten mulla oli yksi juttu. Eli nyt mä en kerkeä tähän vastaamaan tähän puhelimeen. Mun on nyt laitettava hylkypuhelu, sori, että mä aloin sen katkaiseen nyt nopeasti. Pistän sen äänettömälle. Mä näytän nyt kun mä kuvasin, on kuvannut tällä, mulla on tää Samsungi. Äkkiä nyt tää, kun mä saan sen tätä esille. No, menkö lähtee. Tää Samsungi, joka tekee HD:ta, niin tää kuvaa suoraan tolla MPEG-4-muotoa videota, ja tällä voi pakata sen videon sitten pakkaamattomana avimuotoon. Voi sen videon vetästä, mutta sitten taas tämä Canon Legria tekee ihmeellistä videomuotoa. Ja sitten kun tän ajaa tuolla, sillä nyt tohon muotoon, kun sen ajetaan tohon, missä nuolikin on, tohon muotoon, kun se ajetaan siihen ja laitetaan, että se on 640 kertaa 480. Ja noin, ja sitten kun se lähdetään täältä, lähdetään niin kuin ajamaan sitä videota eteenpäin, niin kuin tallentaan. Tässä se lähtee tallentamaan sitä videoa. Ja tossa, kun se tallentaa sen videon tonne, kohta kun se video on tästä valmis, tässä se nyt tulee se video koneelle kohta. Ja tässä mä voin esikatsella mun videota, se on mun esikatselu, video menee siinä, kuva oli siinä. Siinä oli vähän kuvaa siitä videosta, tossa kun se menee, tossa tulee toi video MT. Ja siinä näkyy, koska se menee ja video on ton verran vasta tullut ja ton verran on tullut nytte. Sit kun se video on kohta valmis täällä tietokoneella, niin arvatkaa minkä kokon tiedosto, mä voin sanoa, että kun se on kohta koneella valmis, niin siitä tulee, tiedoston koko on sitten, mä testasin kerran, niin se ensimmäisen tiedoston koko oli, tommonen on sen ensimmäisen tiedoston koko. Siinä on tiedoston koko. 1,09 gigaa on yksi, se on se ensimmäinen videon tallennus koneelle. Sitten tämä seuraava, minkä mä tallensin koneelle. Siitä tuli tommoinen tiedoston koko. 1,10 gigan tiedosto. Miten se pakkaa sitä noin saatanasti? Mä en tätä käsitä. Näin. Ja nyt tämä uusin testivideo, mikä tulee, niin nyt se on jo 253 MT. Niin kuin mega, ei ole edes gigainen vielä. Ja tossa vasta mennään videon tiedostoa ja tollain se hinkkaa sitä videoa. Siellä se hurjat lukemat tulee sinne kohta. Joo, en tiedä mikä tälle nyt voisi tehdä sitten, että ei muuta kuin tämmöistä tällä kertaa. Nyt mä oon joutunut ajamaan videoa tupeen giga 1,09 gigaa, melkein 1,10 gigaan tiedostoa hinkannut tupeen tässä. Ja ei tässä sen kummempaa. Tällaista
taas täällä ja näihin kuvia tunnelmiin tämmössä tälle päivälle ja katsotaan minkälainen, kuinka suuret lukemat tästä tulee. Tuleeko tästäkin videosta pakkaamalla yhden gigan tiedosto vai montako gigaa tästä tulee näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.